Moi! Nyt tulee Miisu Liisun jouluiset meikkiviikit. Noin, hyvä. Aloitetaan ensi huulipunalla. Se on tietysti punaista. No niin, laitetaanpa sitä. Nyt näytän, katsokaa tarkasti. Noin. Ja huuli. Noin. Oi, hyvä. Oikein kiva. Sitten laitetaan ruomin väri. Sekin on punaista. Nyt tuli huuli pikkusen valkoista, mutta laitetaan ruomiin punaista. Sellaisen jouluisen. Tähän sellaisen jouluisen niin tunnelman. Hyvä. Hyvä. Sitä kannattaa laittaa oikein runsaasti, niin tulee vielä jouluisempi vaikutelma. Hyvä. Ja lopuksi puuteroidaan. Noniin. Hyvä. Joo. Muistakaa, enemmän on enemmän.